ja Aeroplane 69 jatkuu tämä show. Radio Rock. Se oli semmonen kaunis kesäyö. Päätettiin Frendin kanssa lähteä, niin pitää hauskaa. No tuoli korttia muutsin kiesi vainos. Unit hyppäs kyytiä ja lähtiin painaa 1100. Ei kukaan tietenkään mitään turvavyötä käyttänyt. Rokki pauhasi ja oltiin kuolemattomia. Kun saattiin tietynlaisen puuhun. Ja siitä tulilasin läpi varmaan parikymmentä metriä ja heräsin vasta sairaalassa. Pari viskanin, kun mä muurutun jalkaa käsin poikki. Almaannut vyötäristä alaspäin. Mä olin vielä se onnekas. Vaikka en kävele enää koskaan. Mut kaverit ei selvinnyt. Oli aika vaikea myöntää itselleen. Mä periaatteessa tapoin ne kaikki. Kaikkia vammoja ei voi korjata. Asennevamman voi. Käytä turvavyötä. Ristusnotta. Molemmat peukalet pois korvista, koska nyt tulee asiaa. Suomalainen hulluus on vihdoin purkitettu. Ja sen purkin nimi on Pure. Pure on 100% Dudsonin energiajuomaa. Ja se on nyt kaupoossa. ISG. Tuhti erikoislehti kaikille lätkäfaneille. NHL Playoffsien kuumimmat hetket. SM-liigan jälkeen. Lähikuvassa Finish Flash, Teemu Selänne ja tietysti mahtava Moskovan MM-kisa Extra. Otteluohjelma, joukkueet, kaikki. Älä jää kebab-kioskille, vaan hae omasi heti. Ilta-Sanomat ja IS-kiekko, se on siinä. Radio Rock suosittelee. Joo, tämä on hihahdiksi. Täys peliä. Valehtelimen hakataan sen. Se on kyllä melko iso. Niin enkä sen kyllä koskaan väittänyt keittänsä kitaristiksi. Pelkkää lihaa. Perjantaina 8:30 Kelosella. Brasilialaisesta musiikista puhuttaessa ensimmäisenä mieleen tulee samba. Mutta Brasseissa jo vuonna 1984 perustettu Sepultura. Sen sijaan takoo ja mäiskii thrash ja death metallia täysin höyrymäisenä. Sepultura. Helsingin kaapelitehtaalla keskiviikkona 25. päivä heinäkuuta. Liput myynnissä nyt lippupalvelussa ja osoitteessa menolippu.fi. Linkin Park Breaking the Habit. Suhteellisen pian kuulet Radio Rockilta paljon toivotun Spartansan Black Heart-kappaleen. Heikelä Linnanhaare-korporaatiossa soitettiin kuluneella viikolla tuoreille miljonääriin